Jahas, ja mitä herra Taalasmaalle saa olla? Tässä on vaan Kauppias. ole hyvä ja poistu. Mitä? Ole hyvä ja poistu. Ai. Selvä. Sitä paitsi ja hyvää tulloo. Mitä helkkaria? Iltaa. Reitti selvä. Kas niin. Mitä helkkaria? Se oli kauhean kallis. Kas niin. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Mutta älä sä kuitenkaan. Koita nyt rauhoittua! Ai joo, sinne joo. Minä tiedän. Herkkua. No mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt puhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Asia on harvinaisen selvä. No mutta aika hölmö juttu. Ja höpö. Ai.